No niin, nyt alkoi lähetys, niin aletaan seuraa sitä, niin kommentoidaan aina välillä jotain. No niin, nyt onko tää nyt suora? On. Erinomaisesti. Elikkä 2 minuuttia yli, taas vähän myöhässä. Marja on vähän myöhässä, Marja mutta tulossa. katsotaan, miten tosta tulee kohta. Kyllä päällä, vaikka olisi kuinka paljon kesken. Me ollaan nyt aloitettu tää systeemi, että pistetään tasalta käyntiin, vaikka ei olisi ihan valmiitakaan. Mulla on myöskin kaikki mahdolliset nimenkirjoitusoikeudet ja niin edespäin. Eli kaikilla on nyt vihdoin viime mennyt perille se, että todellakin kukaan ei ole estänyt menemästä vaaleihin. Mitä toi hölöttää? Vaaleihin ja laittamasta ehdokkaita sekä eduskuntavaaleihin että eurovaaleihin. Sitten tietenkin ne kehittää kaikenlaisia muita sabotaaseja. Siinä mielessä on tosi mielenkiintoista seurata Suomen kanssa ensi vaalikampanju. Mistäköhän johtuisi? Ei ole kyllä oikeastaan yhdelläkään muulla puolella näin paljon sabotoitu alusta asti. Ja kannattaa muistaa, että se on tätä on ollut koko ajan. Me ei olla Olli Heikkilä sanonut tässä varmaan miljoona kertaa. Sanoiko se Olli vielä kerran, Marikin tuli? Eli katse sinne maaliin, näin formulatermein. Ja jos on jalkapallotermit, niin toinen silmä maaliin ja toinen palloon. Eli noin vaan jatkaa noin. Siis toi on käsittämätöntä, että ne vähän oksentaa koko aika jäsenistön päälle. Ihan koko aika. Toi on niin röyhkeitä ja törkeitä toimintaa kuin olla ja voi. Sitten pallo on tää vaalikampanja. Eiks näin ole? Joo, että se on nyt ensisijasta, että me saadaan hyvät listat ja hyvä kampanja vaaleihin ja otetaan se vaalivuotto. Sanokaas, onko äänentasot nyt hyvä siihen HJ-median verrattuna? Just tämä. Pani aika paljon pienemmänä tätä omaa ääntä. Erinomaista oli, että sä oot koko ajan pitänyt oma katseesi tuossa maalissa ja pallossa. Onhan se aika imartelevaa, että suuret voimat on liikkeellä ja kaikin tavoin aivan hysteerisesti yrittää mustamaalata ja tuhota meitä. Ja tietenkin osana tässä on tietenkin nämä persut mukana. Ei ole tullut vieläkään persut minkäänlaista anteeksi pyyntöä. Niin mä katsoin, tai en ehtinyt kauhean tarkasti katsoa, mutta saitteko te edes syödä, kun nehän hyökkäsi tonne, siis te olitte niinku yksityisen firman tiloissa syömässä. Joo, ei me ehditty kunnolla oikeastaan syödäkään mitään. Miten noin kehtaa valehdella tolleen? Kyllä mä nyt varmaan yhden teekupillisen sai juotua. No ei varmaan, kun ei siitä pysty puhumaan. Mutta on se aika pöyristyttävä käytöstä. Kirjastonhoitaja joku oli kirjoittanut siitä, että kun tuossa oli Vargessuopa. Missä on Sebastian? Me tarvitaan Sebastian tonne nyt kertomaan, että kaikki on kunnossa ja kaikki tehdään oikein. Kirjastoikkunasta jotain tämän tyyppistä, jotain sitten niinku samaa, että en oikein ymmärrä, että kyttäämässä, että ikkunalta tuntumassa tutkimassa. Joo, ette läheskään niin pelottori kuin Carlos enää. Tai persuatakin. Kun kirjasto auki, niin ja se on kiinni, niin tästäkin ne saa jo demonisoitua meitä. Mielenkiintoinen havainto, että vaikka ei tullutkaan anteeksi pyyntöä, niin siellä kuitenkin tämä eräs persu, juuri tämä, joka oli siellä Heikkilääkin vaivaa. Mä oikeasti luulen, että se on ihan fiksu tyyppi. Edellisillä. Plagioi meidän argumentit. Se on nyt päässä, että saatte se tilinumeron tonne Suomen kanssa ensi.fi. Sieltä löytyy sitten nämä ehdokkaat. Kappas tilinumerot alkaa tulla hupsista, vaikka ne näe eikä kuule mitään. Laitaanko tänään saman tien Olli Heikkilän tilinumero tuohon alle? Se olisikin hyvä idea. Niin Marilla on taas täysvauhti päällä. Täällä chattelee ja tekee miljonääriasiaa, se on niin tehokas. Mutta jossakin vaiheessa sä voit, mistä se löytyy? Voiko sä Olli Heikkilä lähettää se vaikka Marille VK-viestinä? Jokuhan oli kysynyt jo tuolla chatissa kaasulaskusta, niin heti napsasti vanne kuulemma. Hangoutissa. Ullatus. Niin, mehän voidaan laittaa se saman tien näkyviin tuohon. Eli mitä? Eli kohta Olli Heikkilältä tulee tilinumero. Mites nyt yhtäkkiä nuo tilinumerot alkoi löytyä, vaikka tosiaan ne ei näe eikä kuule mitään mistään. Et mun pitäisi nyt käydä lisäämässä tonne videoon. Ai onko se liian vaikeeta? No laitetaan jälkikäteen. Kyllä mä sanoin, että noit pannaan perseeseen ja oikein kovaa. Voi luoja, herätkää nyt ihmiset. Ja myöhemmin voidaan laittaa sitten sen kuvaukseen, kun ei kuvausta kuitenkaan pysty nyt tässä ohjelmassa. Heittää tuonne chattiin. Niin joo, Olli heittää sen itse, tietenkin, totta kai. Oliko se niin, että kuinka paljon sinne kannattaa kerralla laittaa? Siis 1500 on se yksityisyyden rajat
alle 1500 kun laittaa, niin silloin sitä ei raportoida mihinkään. Ja varmaan jokainen euro on kyllä tärkeä, jos vaan pystyy auttamaan. Sitten mä laitan myös Bitcoin. Mitenköhän se oman kylän valuutta? Pystyyköhän niitä lahjoittaa? Mistä niitä saa edes? Vai onko se vaan pelkästään niitä kultakolikoita? Eikö teillä ole niinku ihan selkeä etiketti ollut siinä kuvauksessa? Kuunnelkaa. Joo, siis totta kai, jos sä oot jossakin kokoustamassa, mutta kyllä me ollaan tiedetty, että persut on todella törkeätä porukkaa. Oi helvetti. Se omat likaisen työntekijät sitten vielä sen päällä. Nähtävästi tästä ei nyt aloittaa sitä voimakkaammin tämä asia persujen kanssa, jos ne kerran tuollaisen asenteella lähtee meitä vastaan. Tämä on kuvottavaa sairasta käytöstä, mutta toisaalta tämä on tosi mahtavaa, että ihmiset nimenomaan, näkee, nyt porukka näkee. Kanssa, en minä niitä kaasulaskuja jouduttu toimimaan ja oltu hiljaa niiden sekapäisiä tässä vuosia. Tämä kateus on kyllä järkyttävää. Mutta niin kuin sanottu, niin jos me lähdetään liikaa miettimään tuollaisia mielen ja sydämen, niin eihän me päästä ollenkaan niin tähän vaalikampanjaan, jos me huomataan tällaiset ja ihmetellään tällaisia sairaita keissejä. Mitä sanoit, mä en kuulu? Niin, että vanha suomalainen hyvä sananlasku on, että kateus vie kalatkin vedestä. No. Kannattaa kaikkien muistaa se, ja varsinkin nyt kun ollaan niin pelastamassa Suomea tai mitä siitä on jäljellä. Kyllä, ja tietenkin se on ehkä, mä oon alkanut miettiä, että mikä tässä on, mistä että minkä takia pitäisi olla niin monilla on niin mieletön se kateus. Mutta ehkä se on se, että me ollaan asuttu järjettömästi aikaa, ajatelkaa mikä määrä, kaikenlaisia partioita, useampia maidaneita, ja kierretty valtavasti eri ihmisten kanssa auttamassa niiden oikeudenkäynnissä polkua tai sossumafiaa vastaan. Ja luulisin, että tällainen krediitti, vaikka jotkut ei pitäisi meistä tai ei luottaisi meistä, tai muuten vaan inhoisi meitä, niin kuitenkin tuo krediitti on niin kiistämättä. Kukaan ei sitä kiistä, kuinka paljon me ollaan tästä tehnyt. Vajaan tuhota oman niin sielunsa tällaisella totaalisella niin sekopäisellä kateellisuudella. Että onhan tämä sinänsä surullista, mutta ei meidän pidä jäädä tuollaiseen vänkäämään noiden kanssa, vaan meidän pitää nimenomaan katsoa sinne vaaleihin ja taistella. Eli siinä meillä onkin nyt näistä linkkejä, meidän pitäisi aloittaa. On siellä porukka rauhoittunut, vai onko se kauheasti kysymyksiä vielä? Siis täällä on jotkut varmaan niinku tehnyt itselleen mielenkiintoisesti nimimerkkejä, että ne pystyy tulla tänne näitä herjaamaan ja mustamaalaan. Joo, no tässä on se ongelma, kun meillä on aikaisemmin ollut nämä anarkistit, on häirinyt meidän lähetyksiä, ja tietenkin meillä on ne useampi 100 alapeukkuu, ne vetää, niin monet on tietenkin kymmeniä nikkejäkin vielä, millä ne niin operoitte, ja nehän on sellaiset, että ne ei koskaan pyydä anteeksi yhtään mitään. Ja ne nimenomaan pyrkii estämään näitä mielenosoituksia. Viimeisen vajaan 4 vuoden aikana niin se on ollut nimenomaan persuporukka. Paskaa se jauhaa. Se on valtava lista näitä tyyppejä, jotka nimenomaan yrittää ottaa nämä miekkarit haltuun ja sitten lopettaa. Kirjaimellisesti lopettaa. Muistan vielä RK-viekkaritkin, niin nämä persutyypit ilmoitti, että te lopetatte nämä, te ette enää jatka. Eihän kukaan voi kannattaa. Ja nyt samaan ne tietenkin on tekee näitä keltaliivien kanssa. Ei kun chatissa aktiiviset kyllä tietää, että nämä pitää paikkaa. Oletteko te huomannut, että ihan hirveät ruuhkaa noihin lähetyksiin ei ollut? Mutta ihmiset ei halunnut kauheasti kritisoida persuja, koska monet on ajatellut vielä, että no kai ne nyt kääntyy ja kai ne nyt alkaa tukemaan ainakin näitä keltaliivejä. Koska kuitenkin ne tekee hyvää työtä monilla muilla osa-alueilla. Kuule Marko, kyllä mulle sopii dialogi. Se on ihan varma asia. Seuraavaan lähetykseen taas vähän isompaa tykkiä aletaan puhua noista Marin tuomioista ja sun tuomioista. Minun mielestä. Mutta toisaalta jos me lähdetään näitä repimään kansallismiesliikettä tässä auki ja aloittamaan sisällistä kansallismiesliikkeessä, niin ei sitäkään mitään tule. Niin toivotaan nyt, että tämä katouden puuska niiltä nyt katoo pois. Ja ne rauhoittuu ja antaa meidän nyt sitten meidän vaalikampanjaa. Mari oli eilisessäkin lähetyksessä ihan punainen ja nyt se on vieläkin punaisempi, jos oikeasti on sitä mieltä, että olisi parempi, ettei SKE-väki pääse eduskuntaan. Ymmärtelevää, että miten niin paljon aikaa ja vaivaa toi eliitin rakikoirat on niin valmiit käyttämään aikaansa. Mitä sä selität, ääliö? SKE mainostamiseen, niin olisi sitten haukkumalla tai kehumalla, mutta ja varsinkin ne kortinkeräjät, jotka teki suuren työn, niin ilmoittautukaa nyt sitten ehdokkaaksi, niin te olette jo tehneet suurin osan vaalityöstä niitä kortteja kerätä. Saatanan hullu tonne menisi ehdokkaaksi. Kyllä, nyt ehdokkaita ihan vaan, ja me tarvitaan niitä paljon.
koska jo pelkästään Uudellamaallahan on lisääntynyt. Mari, pitäisikö alkaa näyttää niitä linkkejä? Joo. Niin, Mari alkaa aukaisemaan niitä linkkejä. Eikä meillä tullut mitään pannia? Ei. Joo. Okei. Eli niin on vielä siitä, mutta SKE yleistä jonkinnäköinen mestari olla, että menee tuonne ehdokkaaksi. Se vajaa 3000 henkilöä. Suotakoon se noille, ketkä niin sitä edelleen perataan niin, että me voitaisiin saada se takaisin käyttöön. Tämä ei ole kokonaan poistettu, vaan ne vaatii, että me poistaisiin vihapuhe. Mutta ehkä me tässä lähipäivänä se tehdään. Äsken pyydettiin hiljemmalla. Mä laitan sen nyt tähän. Kommentoikaa, onko tämä ääni hyvä. Vai pannaanko hiljemmalle vai kovemmalla. Just vaaleja ennen. Mieluiten tuonne meidän omaa chattiin. Tehkää se VK-sen tilit, että helpompi seuraa sieltä. Onko äänen taso hyvä mulla? Mä pystyn säätämään tätä kovemmalle tai hiljemmalle. Joo, mutta se on toisaalta voidaan ottaa himarteluna, kuinka paljon meitä sapotoidaan. Joku kirjoitti tuonne chattiin, että 800 Nyt aloittaa tuosta, mitä on tapahtunut tuossa pienpuoluekentässä, näissä uusissa puolueissa. Huvittavaa, että feministipuolue, ja sehän on erittäin valtamedian lemmikki, ja näyttää, että saamme tästä liitosta läpi yhden, sanoo Petrus Pennanen. Mutta tosi kova vaaliliitto SKE ja feministipuolue. Ja ihan hyvä analyysi tässä on. Ja toi Petrus on ihan oikeassa tuossa. Mutta onko niillä ollut kenties sattu olemaan jotain sisäistä kähnää silloin? Kerrankin mä oon Risto Retardin kanssa samaa mieltä, että mitä te olette voinut oikeasti tukea tuommoista idioottia. Yllättävän passiivisia siinä asiassa. Että tässäkin on kyllä niin kuin huomattavasti kovempaa ääntä piti tässä jutussa, ja mehän on... Teihin ei suhtaudu enää kukaan positiivisesti. Teillä on se Sebastian siellä ja Jyri ja Olli ja mikä se on se yksi hullunainen Jyri sitten. Onneksi niin SK lähti takaisin tälle rohkeammalle ja niin orjailemattomalle linjalle. Mutta juuri tämä sananvapaus... Joo, Jari, otetaan seuraavaan lähetykseen toi kaasulasku. Sitten käsittelee, mä otin jo ton itse asiassa itselleni ton kohan, missä se sanoo, että valehtelee, ja Mari sanoo, että Korhonen valehtelee. Lyödään faktat pöytään seuraavassa lähetyksessä. Katsotaan, kuka valehtelee. Noi liberaalithan tuntuu nykyään olevan vähän niin kuin antifa. No muuten jää koko aika valheesta kiinni. Ihan koko aika. Ja jatkaa vaan niitä, jos te mutta omilla sivuillaan eivät hyväksy minkäänlaista, niin eivät edes päästä keskustelemaan. Mutta liberaalit, kun oli tiedottanut Facebookissa tästä, niin se oli vähän jotenkin... Näinäkö sitten on sananvapaus oikeasti? Just käytiin tuossa lähetyksessä läpi. Tähän, kun tämä vaaliliitto olisi joka tapauksessa toteutunut, vaikka me ei oltaisi lähdetty siihen. Niin, tässä on aika hyvä vastaus, että molemmissa pitää osata kiertää ympäri. 998 alapeukkua, kohta pamahtaa tonnerikki. Tai mä jotenkin on itse ainakin tykännyt semmoisesta, että 1000 alapeukkua meni rikki. Siinä on hienosti Marko hoidettu. Sulla on kova kannatus. Mitä antaa käteen. Striimeihin saat niin se, että tulee sellainen inhimillinen kohta, 4 ihmistä. Se on tosi tärkeää. Et se on... Uusimaa voittaa. No, chatti on täynnä 1000 alapeukkua. Marika ei kerkeä enää poistaa noita. Tässä se on tästä näin. Tää oli muuten massiivinen sabotaasi persuilta. Ne masinoivat on 1000 alapeukkua. Vaalit pidetään 14. huhtikuuta, mutta nämä ennakkoäänestys alkaa jo huhtikuun alussa. Aivan kauhuissaan, tutisevat pöksyissään ja ovat niin kuin todennäköisesti... Tosiaan jatketaan lähetystä vielä sitten kun ne lopettaa höpöttämisen ja kerrotaan vähän mitä noin puhuu tuolla paskaa. Mutta katsotaan, tuleeko tässä vielä jotain, mä vähän kommentoin kanssa näitä, jos tulee jotain hyvää. Toi nyt kaakattaa tuolla tällä hetkellä. Kyllä. Että tällä tasolla on toi Kimmo Himbergin poliisikoulu nykyään. Se oli muuten tosi törkeetä. Okei, eli jatketaan sitten taas huomenna kello 21. Eli eurovaaleihin käytännössä pääsee vain joku kirjoitti chattiin Pohjois-Korea, viesti poistettu. Tämä virallinen puolue, me päästään vaaleihin, myöskin tähän europarlamenttivaaleihin. Ja me voidaan asettaa sinut siellä niin eurovaaliehdokkaaksi hyvinkin helposti. Kunhan sulla on nyt tietenkin tämä kansallismielinen näkemys. Eli ottakaa ihmeessä yhteyttä ja myöskin me autetaan sinua. Kylläpä käy aika herkästi viestiä poistettu. Tullaan ihan Marin kanssa mielellään auttamaan ja pitämään joku tapahtuma. Ja myöskin voit tulla tänne näihin ohjelmiin sitten
tarvittaessa juttelemaan ja tehdään myöskin jo paikan päällä siellä, missä sinä olet. Sananvapaus on meidän tärkeä asia. Ja kaikkea muuta, eli saatte tällaisen paketin myöskin, tällaisen apupaketin erittäin nopeasti, kun lähdette vaan ehdokkaaksi joko eduskuntavaaleihin tai sitten eurovaaleihin. Joo, ja sitten tuohon niin, että minä näin sitten kuvaan näitä ja sitten tämä se Kontula, joo niin, näiden ehdokkaiden sitten Tuukka ja sitten Sebastian, niin sitten tulla sinne kuvailemaan sitten, kun nämä tapahtumat on sitten, että ei ole päätetty varmaan vielä sitten ihan tarkkaan ajankohtaa. Joo, mutta siis Jyrihän pystyy myöskin tekemään meitä haastatteluja sitten, eikö niin? Joo. Haastatteluvideoita. Ehdokasvideoita ja niin edespäin. Et meillä on myöskin tätä teknistä tietotaitoa tarjota sitten näille ehdokkaille monenlaista apua. Ja myöskin tässä mainostuksessa ja monissa muissa. Tulisikohan toi Marko ensimmäisen vaalitenttiin meikäläiselle tuossa torstaina? Suoralta käytetä luvata rahallistakin apua, mutta kaikenlaista apua yleensä ollaan kyllä pystytty tarjoamaan, että tuolla vaan ihmeessä vaan ehdokkaaksi. Mutta hyvä, jatketaan taas huomenna kello 9. Mitä etkö? Moi. Yes, moi. Se on moro. Ei luoja. Noi on kyllä niin harhaisia. Mutta hyvin ne veti. Taisi olla ensimmäinen, mitä mä näin ainakin, että on yli 1000 alapeukkuu. Ja siinähän tuli valheita taas läjä. Että edelleen persuhyökkäys. Ja miten voi olla noin sakeeta on. En voi ymmärtää.